lähtövuorossa numero 15. Thomas Äänlund. Cortino. Valmistautuu 16 Seidenberg, 17 Andersin, 18 Tim Kreen. Eli 1-0 rata. Nyt vuorossa Thomas Äänlund. Cortino. Okei, siis mikäs toi sun koiraplääni on? No pitäisikö meidän ottaa ne molemmat mukaan ja käydä heittää ne meille sitten, kun lähdetään tänne? Mä huomenna mun ei tarvitse lähteä sinne. Mä vaan kuukusaan lähteä mulla siellä. Ei suinkaan, mutta sanotaan, että mulla oli ehkä semmoinen puolitiukka paikka siinä kohtaa. Ei se aamu nyt oli vaan silleen, että mä totesin vaan ihan varmaan aika kipokan V-alkuisen sanan siinä. Mutta sit mulla oli vaan oikeesti tosi tiukkaa tossa kansliassa. Ja sit siinä kohtaa, kun mä en saanut sua hereilleen, mun piti saada tietää asioita, niin siinä hetkessä tuli tietää. Tyttö hyvä. Tässä se kyljessä ne leimat. Jees. No mut hei, mä lähden sit siitä, että mä käyn kotona ja niin edelleen. Ja näin tuo